Jere Karjalainen 1-0 voitto TPS:stä ja samalla Tappara kuittasi Tampere Cupin nimissä, niin tämä on varmasti ihan kiva tapa aloittaa uusi kausi. Aina on kiva voittaa, että sitä me lähdettiin tästä hakemaan, että 2 voittoa ja se saatiin. Ei ehkä millään kauniilla ja hienolla suorituksella, mutta raavittiin kuitenkin. Niin, jos muutama sanoo tuosta itse pelistä, niin ensimmäinen erä oli varmasti paras meiltä ja sen jälkeen vähän tepsiötte ehkä komentoa, mutta kuitenkin kestettiin loppuun asti, niin miten itse näit tuon peli? No sähän sen sanoit, että noin se meni, mutta aloitettiin hyvin ja toka erä sitten, niin en tiedä mitä kävi, mutta sitten alkoi tulla niin lapsellisia virheitä, että niistä on nyt päästävä, toivottavasti jää kaikki tähän peliin. Että mutta vikaan sitten kuitenkin kasattiin rivit ihan hyvin, että saatiin vähän taas pelistä kiinni ja ei oltu niin kurjeessa vikaan erää. Tietysti Teemulta huikea peli, että piti pystyssä silloin kun tarvisi. Sä vastasit ottelun ainoasta maalista ja se oli aika näyttävä osuma, niin käy vähän maalia läpi. No, mä latasin kaikki koko peli yhteispurttiin siihen. Sen jälkeen mä olin niin piipussa, että ei enää olisi lähtenytkään. Siinä se. Arskalta aika komea passi. Joo, se näki. Kuuli hyvin. Mä huutelin koko keskialue, että nyt tullaan. Mutta kuuli hyvin ja antoi hyvin kohille siihen. Pääsi aika vapaasti siitä. No oli sitten viimeiset harjoituspelit ennen kuin CHL alkaa, niin millä mielin kohti sitä urakkaa? No nättihän se on taas päästä niitä pelejä pelaa, että siellä on kovat jengit vastassa ja päästään vähän jätkien kanssa 8 päivän reissulle tuohon nytten. Pitää hauskaa kimpassa ja reinaa sinne vähän muualle kuin tänne näin, niin mikä se hienompaa ja varmasti hyviä pelejä.